että nimeni on siis Irja Pehnäsmaa ja kuten Johanna sanoi, että olen runoilija ja juristi. Ja minä olen siis oikeastaan puoliksi suomalainen. Äitini on suomalainen ja isäni on virolainen. Että siis aivan kuten Sofi Oksanen. Sofilla varmasti oli sitten isä oli suomalainen. Joo. Ja äiti virolainen, että mulla on päinvastoin, siis että mun äiti on suomalainen ja isä on virolainen. Ja sanoisin vielä sitä, että minun isäkin oli vapaustaistelija. Hän kyllä osallistui sotaan siis toisella puolella, Saksan puolella. Ja hän liittyi siis vuodella 1944 Saksan armeijaan, mutta ei sen takia, että hän olisi niinku tukenut natseja. Tai tykännyt hirveästi Saksasta, mutta se syy oli siinä, kuten varmasti toisillakin virolaisilla legionäärillä, oli se, että presidentti Pätz otti kansalta kaikki aseet pois. Ja joten heillä ei ollut mitään mahdollisuutta kuin liittyä Saksan armeijaan, josta he saivat aseet. Ja sitten myöhemmin mun isä erosi Saksan armeijasta ja siis he menivät ihan itsenäisesti niin kuin venäläisiä vastaan. Ja sitten toinen vapaustaistelija minun suvussa on Eino Meto, joka täällä Suomessa taisteli inkeriläisten puolesta. Että ehkäpä joku muistaa hänet. Ja minä siis kerron siitä, miten Virosta tuli pelon valtakunta ja miten viranomaiset kohtelevat ihmisiä, jotka uskaltavat siis kritisoida hallitusta. Se on oikein vakava ongelma Virossa ja minun on vaikea sitä puhua, koska minä olen virolainen ja tavallaan minä kuin pettäisin maani, mutta minä tunnen ja etenkin tunnen sitä runoilijana, että Viro on nyt tullut siihen pisteeseen, jossa tarvitaan ehkä vain muutama askel, jotta meistä tulisi totalitaarinen valtakunta, joten täytyy puhua ja ehdottomasti täytyy liittää kaikki kansat, eli siis virolaisten täytyy puhua venäläisten kanssa ja, siis, ja suomalaisten kanssa, joten kaikkien ihmisten täytyy niin kuin, puhua ja kertoa asioista ja kuunnella toinen toisiaan. Se on minusta tärkeää. Ehkäpä minä aloittaisinkin runollani, jonka minä kirjoitin siis heti kotietsinnän jälkeen, mikä tapahtui meidän talossa, ja senkin nimi on siis Puhdistus, niin kuin Sofi Oksasen kirjalla, ja ehkäpä se voisi olla siis jonkinlainen vastaus hänellä, koska minä ajattelen, että puhdistusta tarvitsee Viro nyt, että mä siis lukisin sen. Ja se on niin kuin, kirjoitettu, siis pyhitetty Jyri Pihlillä, joka on Viron sisäministeri, ja joka minusta on sen pelon valtakunnan arkkitehti. Eli siis puhdistus. Viro on maa, jossa ennen nukkumaan menoa täytyy piilottaa tietokone, muistio ja kirjeet, sillä aamulla voidaan ne pois ottaa. Viro on maa, jossa ennen nukkumaan menoa täytyy kaksi kertaa tarkistaa, onks ovi lukittu, sillä aamulla joku voi seisoa eteisessä. Viro on maa, jossa sun kannattaa herätä aikaisin ja olla mahdollisimman yhteistyöhaluinen. Viro on maa, jossa yksityisyyden loukkaamattomuudella on yksi poikkeus. Sinut ja kotisi voidaan aina tutkia. Viro on maa, jossa runoista täytyy poistaa nimet ja maalauksista kasvot. Viro on kaukun maa. Ja se kaukuu muistuttaa Josif Stalinia, sillä on harmaat viikset, löyhä käten puristus ja huolella silitetty puku. Kauhu on varovainen, eikä halua herättää epäilyjä. Sen takia se on ottanut naisen nimeltä Lauli. Kauhu on korrekti mies, se ei kurista koskaan mustissa käsineissä, vaan aina valkoisissa, ja sen korvat eivät näy missään. Se tietää kaiken, mitä tulee tapahtumaan, edes sen, että yhtenä päivänä sitä ei enää pelätä. Se
Sen takia se on kehittänyt mielensä mukaisen erityistilanteen ja ruvennut murehtimaan kansalaisten turvallisuudesta. Yöllä ennen nukkumaan menoa katsovat Kauhu ja sen vaimo Lovely videoita pidätyksistä ja masturboivat. Välillä laittaa Lovely päälleen latexpuvun ja pieksee Kauhun paljan perseen veriseksi. Sitten se on sama väriä kuin sen menneisyys. Kauhu rakastaa kärsimyksiä. Siksi tarvitaan uunituoreita pitätyksiä, uunituoreita ahdisteluja, uunituoretta väkivaltaa. Kauhun ja hänen naisen seksuaalinen tyytytys riippuu siitä. Sen valta on kuin sen kyrpä. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua. Se veltostuu, jos ei ole enää yhtään venäläistä, jota voisi kiusata mielipiteiden takia. Jos ei ole enää yhtään toisin ajattelijaa, jota voisi karkottaa maasta, yhtään kirjaa, jota voisi kieltää. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua, jos ei ole enää ketään, jota voisi pidätellä rajalla. Jos ei ole enää ketään, jolla voisi järjestää maahantulokiellon, yhtään suuta, jota voisi sulkea ja nenäaukkoa, jota voisi tukkia. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua ja se vesi valuu kapon taloa päin, jos ei ole enää yhtään kotia, jota voisi etsiä, ketään, jota ei voisi käskeä keittiöön, jotta voisi rauhassa tutkia alusvaatelokeroa. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua ja se vesi valuu kapon taloa päin, jossa syntyy tulva. Jos ei ole ketään, jota voisi syyttää maanpetoksesta, jos ei löyty enää yhtään hermansimmiä tai pienempää vakoilijaa, yhtään lakia, jota voisi ankarammaksi tehdä. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua ja se vesi valuu kapon taloa päin, jossa syntyy tulva, joka pesee kaiken puhtaaksi. Sillä loputtomin ei jaksa edes lateksin puettu Lovely Kauhua kiihdyttää. Vettä ei voi pelotella, sitä ei voi ottaa rajalla kiinni, ja se nauraa maahantulokiellolla. Se ei tarvitse mitään lupia, ja sitä ei voi laittaa selliin, vaikka se upottaisi virrallaan kenet tahansa, jopa kaupunkin. Siis semmoinen rona.